Puoluntti sitten oli tuossa Nuolukyvillä kaarro. Tuli tuosta riistakamarista kuva. Katsotaan miten pystäri. Tässä oli jätkisten karvo. Vitu humane. Siinä on. Mikä se on? Miksi nää vatuun siemen niin ollut tuossa paskassa? Tuota ei ole joka tapauksessa eilen tuossa tapas. Näköjään jo karhuken kaarassa ja jossain maastelemassa, mutta pääasiassa puolukan vatuun siemen niin on nyt kyllä napa. Vatuun siemen niin on tuossa. Sen vatuusta on tullut punainen väri tuo. Alempana oli ihan silikat siniset mustikkapaskat. Rähmikö se on sininen? Lankoja ollaan pidetty tässä samalla. Tätä lanka vettä tarpeeksi alas. Länsi katkaisi. Älä, älä! Joo. Meidän eilen vetämiin lankoihin niin oli tuossa karhoteoksia tänä. Lanka on tielepä auki, eli se on tullut tuosta välistä. Iso jäläkin on semmonen nyt melkein 15 senttiä. Oli langat ihan topolina varmaan 6 kohtaa. Oli poikki tuossa tienlaajassa. Ja hyvä. Ilmasta tullaan juuri. Vankkakarhun polku mennään tuonne. En mennä pitemmälle, ettei sääkkötä, jos karhun lähen. Patukkohan tuon lanannut tuossa tuokin karhu. Tuosta vuoran poikki on vuoran poikki on minulla yhdet langat tuossa niin hattu. Onko ne katkena mistä? Jotta onko se tullut järvin välistä etelästä päin se karhu. Hyvin mielenkiintoinen se on tie, ettei nyt. Tuo lanka pitää asettaa tuolle melko alas. Kun karhu on aika matala elukka ja monesti niitä näkee laitettu metrin korkka. Tuo vähän tuskin se isokka karhu semmoista lankaa katkassa, kun se on noussut sen säkään pieltä. Poikkesi. Ainut tässä on tietysti se, että kun se on matala, niin saattaa nuo. Määrät ja jänikset ja sen semmoset elukat katkoo sitä paljon, mutta silloin voi tulla niitä haamuilmaisuja. Jännä homma, ei oo tullut täältä
Ei oo tullut tieltä se karhu. Nyt siellä on siellä toisen tien piässä on siellä kankkalla se hyvä lannaus. Katsotaan, onko se tullut sitten sieltä. Tää ottaa ihan polkupyöräpeliin ja ajatella sen koiran kanssa sen tien polkupyörille. Melko tehokkaasti sopi tällä keinon jälkkiä kaheltu. Nyt ei puutu ennen kuin ne jäljet. Joo, tää eilen lanattu tää tie, niin katsokkepa. Jaha. Tuossa. Karhu hiilee. No niin, katsotaan tuon lanaa. Mitenkä se pelaa ottaa? Saatana karkoppa koko auto, pistet tähän käsijarru vielä. Äsken tuota... Tässä on hirmu hyvästi lanattu muutaman vasten tämä tie, kun tuota... Oltuu... Ajoivat aika paskaksi tuota perältä tuon puuajolle, niin... Me tuossa saen vähän ryveetti näyttää tietä, ja oli ihmiset kävellyt tepsutelleet niin paljon tuossa tielle ja auton jälkeen, että... Ei oikein näy. Aamulla oli pikkuset karhujileet tuossa, niin hälytyskin näkyy tuossa tiessä. Mito se ihan mitättömän lanaan rakensin. Kohta vaan jäätte minkälaisen kattanpurrouksen yhteen tähän tiehen. Sellainen hätää ensi apuun. Tuo ruomi, niin pitää huomenna laittaa siihen joku muu ketjuinen. Eihän tätä mihinkään oikee sen tiehen. Tällä ei sulle satana ministrotin jälkeen. Tähän saattaa purrakin, kun eestakaisin ajellaan tuossa. Teette se sitten tähän huomispäiväksi. Huomenna, kun hankahan jäljet tuosta, niin illalla ajoin uudestaan tuolla. Mulle pärittää majotta tekee silleen pinnan tuo minun viritelmä. Ihan loistavassa kunnossa on tietämä ajoin. Tuosta 11 karhu lipsutteli, että sen jälki ei tuohon tiehen jäisi. Oi baby, että on hyvä ajo. Lankoja viritetty ja on pienen lavaan ja on tielanaattu. Tässä halakkalla ihan karhumätätyksen valmistautumisen tunne. Joo, filosofia tässä hommassa on, että otto mahdollisimman rennosti tämä tuo. Mutta tämä on tullut yritetty kohta 20 vuotta ja ei ole minkäännäköistä merkittävää tulosta tullut, niin ei tätä nyt hirveästi painetta, etteikö tälläkään kertoo mitään tapahtuisella. Vaan. Ainakin aloitusaamun taktiikka on nyt semmonen, jotta kaveri laskoo tuota jämptisä irti. Myö mennään Ville ja muutaman muun sepän kanssa sinne sopiville paikkoloille passiin. 3 kassavutta ja 4 ollaan kohteissa. Ja tuota, mikäli siitä ei sitten löydy mitään, niin sitten myö tuota... Varmaan otetaan miun kooria, tai minä ainakin otan niitä ja käyn niitä räpsättelemässä eri paikkoloissa. No ainakin herkkoon juoksutan pari hyppää paikkoa tuossa, mistä saattaisi karhu hyvin niin nyt löytyy. Mistä sen tietää, missä se huomenna tietysti on. Sitä ei tiedä, kun se karhu itse. Ja tuota... Sitten tuolta niin illat. Illat niin tuota niin pitkään kuin on lupia, niin minulla on nyt aikaa hyviä paikkoja. No hyviä ja hyviä. Onhan se tietysti koko pimeä aika ja paljon päivästäkin karhulla aikaa liikkuu. Että... Ja vielä sen pitäisi sattua siihen oikein sen paikkaan ja just sen 3 tunnin harkolla, kun minä istuin siinä tisurissa. Mutta
istun iltapassissa tuolla kulentipaikkolla. Runssuven pullo on pikkusen ollut, että mihinkä mie mäniisi. Katsokka tänne tuoksen, miten hyvä on tuo tie. Hui ristus, että tuohon se kulkkaa karhun jälki. Jääp hyvästi. On tämä vissin muut ottanut vähän, tai jotkut ottanut vähän vakavammin tämän karhun mitäteksen kuin myö. Tänään on 19.8. ja minulle tuli tuossa iltapäivällä mieleen, että onko minulla edes karhumerkki ammuttu. Olen siinä pitoita vielä ensi vuoden elokuuhun asti. Oli. Ja sitten kolmesetän pitoisen panoksista ei ollut mitään havaintoa. Eikä ollut luotia, eikä ollut hylsyjä. Mä onnistuin minä 17 kappaletta niitä löytämään niitä metätyksiä varten ladattuja bootlegia. Niin mie sitten kävin... No ei ollut ampumapaikkokka, niin menin tuonne yhdelle aukolle ja räpsätin kohdalleen sen pyssyn kokkeli, jotta se käypi. Ja kävi ihan tapon paikoille, pitäis käypä silleen nyt osoittaa ja oikeassa kohtaa purista. Sitten mitähän muuta siitä vielä puuttuu? No siinä ne on ne melkein ampumaharjoittelut tälle kesseen, jotta semmosia pahvinpuhkalta kuulijaa löysi. Mitähän ne mahtoi olla ne luodit? Niitä ammuin 16 kappaletta ja yhden vanahan powerheadin, mikä oli jäänyt pyörimään nurkkiin. Ja sitten ammuin 2 niitä metätyspaukkoja ja totesin sen vaaralliksi yhdistelmäksi sen pyssyn. Niin arvelin, että tämä on hyvää nyt. Ja kun on ennenkään päässyt ampumaan, niin tuskin mä pääsen tälläkään kertoa. Niin. No, lähipäivinä ollaan viisaampi. Perhänä kun sotas metätte ees vaikka 4 iltaa. Meillä on kyllä vahva veikkaus, että se on perjantai-iltana perjantai-iltana tämä homma ohi, että kun se tiistaina alkaa 12 luppaa Joensuussa, niin ei voi 4 päivää pitempään tällä karhukannalla ottaa kyllä, mutta siinähän myös enää. Ei mitään, jäähän vuottelemaan uamuun. Kolmelta pitää olla kokkoontumispaikalla, jotta siitä sitten lähdetään kohti uusia seikkailuita. Täällä on muuten nytten paha enteisen, ettei luppaava hiljasta jopa on nytten, jotta loppukesän tässä seurannut tässä alueella noita karhuja ihan helvetin tiukka, niin tässä on aina keskimäärin 4 yötä ollut semmosia aktiivisia viikosta ja 3 yöksi hiljennyä. Että nyt on toinen hiljainen yö menössä. Mutta vitustako sen taas tietää? Minun intuitiot on ennenkin ollut vieressä. Minä olen tämmönen puuhastelija. No huomenta. Kello on 2:50 ja sitä ollaan olevinnaan menossa sinne karhun pyyntiin tässä. Tupa syyttänä. Pitää olla mulla niinku pohinkkuu tähän hommaan, jotta kehtäisin keskellä yötä herää. Toiset on perkele lähty jo yhden aikaan liinnaille, mutta en jaksa minä kyllä semmoista metätystä ennen. Ei. Tää helpompi lajiloihin keskittyy. Hirnen pyynti on ressivappata tähän verrattuna, kun sopi nukkua 6:30 aamuisiin. Huottakaan maalinnun pyynnistä, niin päässä vähän kuin valaistuissa lähtee liikkeelle. On tää ihan pahoittaa tämmönen. No. Käyn hain Billen kylätalolta ja käppään siellä vielä viime hetken. Sipistelyt kahtelemassa tähän hommaan. Ja reilun tunnin piästä ois valaaminen. Tarkoitus olla valaaminen, kun partiopoika tulla risuussa. Saatana näkyykö sillä edes mitään. Mutta kyllä. Oi, Kristus. Tiellä on vielä ihan pimmekki. Hirveesti jännittää tämä touhu nyt. Eihän teillä ole ilman valolampia kohta edes niin mitään. No kyllä se päivä sitä valakennut. Tässä pikkuhiljalla menossa se. Huomu ensimmäisen passi.
kohde on jo irti maastossa, mutta ei ole aikaisin tullut kulla näin kaukana, että ei jouta oottelemaan koko aamuutille hajupasissa. Vihollinen puolella tuntuu haukkuvan koira. Kello on 5:13 ja meillä on hyvin todennäköisesti jo karhu tuossa ylhäällä. Nyt jännitetty, että miten tässä hommassa tullaan käymään. Tilanne on kutkuttavan jännittävä. Juu, se oli vähän aikaa haavussa siinä. Kyllähän se 100-prosenttinen karhuhan se oli. Mutta se hukku. Tässä kävi muutama kömmähys siinä hommassa. Ja yrittävät toisella korvalla rikittää siihen. Me mennään tuon Villen kanssa tänne kerrassa erinomaisen passipaikkaan. Tänne kaunisen auringon nousu. Juottiin pitkin, oli mennyt tänne vasemmalle käydä. Jos tähän tulisi nyt karhu, niin se tulisi tuolta päin. Koira lähti etenemään kyllä ihan toiseen suuntaan, mutta ei se mitään mennyt. Joo, kyllä sillä pitäisi karhu olla ja se jäi tuohon jurottamaan tuon haukkun tuon risukkon, niin helvetin tiheen viitaan, niin me laitetaan tästä tiivistettävään passia ja toivottaa, että joku pisi vaikkais puristamaan sen. Vittu, kun tää on vakavaa tää tuo. Hampaat irvessä pitää yrittää oikein. Sitten vittuillaan toisille, jos ei onnistuta ihan saatanan paljon. En tiedä, pitäisikö toisen ottaa tuon notkon ja toisen nostaa tuonne tasanteelle. Tuo ihan saatanan ottavan näköinen tuo kuusikko rinnittus. Toisaalta tässä on kyllä ihan samanlainen tuolla pielläkin. Mennäänpä tuon tasanteelle, suunnitellaan siinä. Niin ja toisaalta on tähän, ei, jos notkon pohja jo pitkin tullua karhu, niin sitä ei jää tuolta yllätä kuitenkaan. Mutta silloinhan se on tuosta tuolla meidän ringin sisässä, jotta antaa tulla. Jos mennään tästä ohi meidän pihaanpäin, niin mänkööt. Niin se silloin mennään oikeaan suuntaan. Silloin kiristetään tuosta toisesta suunnasta. Taktiik, sanoo saksalainen. Hiljalle valuuttelulla perkele, kun lähtisikin mennyt. 2 tuli viesti. Myö lähettää ilmeisesti. Mitä vittua? Haakuttavatkin vielä. Ei monta kymmentä metriä matkaa vielä. Haakussa. Ville on tuossa noin 60 metriä haakulta ristiin.
120 metriä ennen, mutta on niin saatanan tukkonen maasta. Hyvin tuo Mikla tuo koira erinomainen. Kenenkään muun tuuri kuin minun, että silloin kun haukku on 30 metriä tuossa turaalikossa, niin koira lopettaa. Tullaan yhteydelle, eikä mä enää takaisin. Mitenpä tuolta ilman koiraa ne lähti? Vittu. Nyt ensimmäisen kerran vähän vituutta. Perkele. Alako perkele uusiksi löytyy? Ville ampui kaheesti selän takana. No niin, Ville ampui karhuun. Mä en Villen kaveriksi. Toi makoida tänne. Ei ollut jäänyt heti siihen, mutta sieltä hyvä osuma tuli. Mennään katsomaan ensimmäinen tilanne arvio sitä hommasta ja sitten katsellaan, miten mä se, että missäkä kohtaa se on se karhu. Sehän lähti sen minun ohi juoksemaan, minä juoksin eteen ja sitten pomahti selän takana. Ja Ville sanoi, että aikaa paukku ei vissiin käynyt, mutta toinen oli tehnyt hyvän merkkauksen, että katsellaan missä päin se on. Häh? Joo. Okei. Mustikkaa syömässä tuossa maassa. Niin. Koirakko se rapattelee sinne, katoin, niin ei perkele, karhu. Siihen ammui ekaan. Tuonne päin, joo. Tuonne ammui semmonen metikön reunin. Ja sit se jatkoi tuonne eteenpäin. Ja niinku kuului semmonen tymähys ääni, että niinku olisi voinut eräänyt suoraan. Otetaan pyssyt valmiiksi ja mennään kahtomaan. Pistän tuon videokuvauksen nyt pois pieltä vähäksi aikkoa. Tuo koira on hyvä sua kaveri. Siinä on karhu. No Ville! Oliko hyvä tilanne? Oli hyvä tilanne. Aikaa kovasti pelattiin muuten tuossa. Kyllä se pyörittää. Hyvä, hyvä. Onnea. Kiitoksia. On semmoinen harras, vähän epätodellinen tämä tunnelma. Ei ole. Ja sopiva karhu. Ja tilanne kävi nopeasti sitten, kun se tuli pieleen. Se kävi just vähän silleen, niin kuin se oli käsikirjoitettu. Se oli vähän semmoinen. Karhu yllätti musta. Mennään vielä sinne karhun luokse. Se on Joensuun tämän vuoden ensimmäinen lupakarhu. Tosissaan tilanne lähti sillä, kun aamulla käyntiin, jotta ensimmäinen koira laitettiin vappaseen hakkuun ja jonkun aikaa punkia alkoi haukkuun. Ja sitten rupesi pyörittelemään vähän siihen malliin, että oli pikkusen eppelys, että karhu siinä on, mutta se oli pimmeä silloin aamulla. Sitten se vähän hyytyi se tilanne ja sitten siihen vaihdettiin tuo toinen koira ja meniköhän kilometriä, olisiko mennyt, kun alkoi uudestaan haukku. Ja helvetin tihe sen turraan. Ja koira ohjaaja kävi jo 10 metrin, 20 metrin piässä sillä haakulla, mutta ei nähnyt. Ja sitten ne murruttaa tuot meidän passiketjusta läpi ja tuli ilmoitusta, kaksi karhua tuli peräkkäin. Hyppäsivät semmoisen, mitähän se olisi ollut se matka. 3 kilometriä, 2 kilometriä ehkä, karkko. Ilman seisatuksia. Ja sitten kun tapasin, sen jälkeen rupesivat haakuttamaan sitten ihan pöljänä. Ja siinä meillä oli sitä jännittävää tilannetta. Ville ja Karvisen kanssa rakennettiin elämää suurempi karhuansa tuohon. Ja sehän toimi. Kyllä. Kyllä. Minulla ei ollut kyllä alle 30 metriä siinä turaalikassa matkaa. Tihe turaalikko.
Oli, ei siinä kyllä nähnyt mitään. Siinä skoorauksen pyöri siinä ympärillä. Ja pitkä olin, tunni anna sinä. Kello on nyt 9.22. Kyllä. Ja kyllä oli siinä tienpiessä sulla lähellä. Kyllä, kaatoilmoitus on tehty ja se on sillä selvä. Sitten mennään seuraaviin seikkailuihin tässä. Jes, hyvä, kiitoksia.